Saat 2 euroa. Saat 10 euroa. 12,5 euroa. Lähteekö 10 eurolla? No minä tuun vastaan 15 euroa. Pikku se on vähän nihkeä meininki. Tervetuloa Tiukka TV-pariin. Lähdetään tuonne Megaromppelle kahtomaan, että minkälaisia meklareita ja myyntitykkejä sillä oikein on ja onko niistä meille vastusta. Nimittäin me ollaan helekkarin kovia tinkimään tuo Villen kanssa. Ja itse ei tiedä mitä etin sieltä, mutta katsotaan mitä löytyy. Villellä on varmaan jotakin hakusessa. Voi 6 Mercurin perämoottori laittaa varaosia, tuo veli soitteli tuossa äsken. Niin en tiedä mitä näyttää, mutta katsotaan jos niitä löytyisi. Just näin. Let's go. Turvatarkastus oli äärimmäisen tiukka. Vähän tonne takakoteloon sattuu, mutta katsotaan löytyykö täältä jotain kipua lievittävää matskua. Tässä olisi kirveelle töitä. Näitä olisi tarvittu 0,17 festiin, mutta itse asiassa. Löytyisikö perämoottoria, Mercuryä? Käydäänkö kysymässä tuolta? Terve! Suopiko haastatella? Okei. Ei saa haastatella, ei saa kuvata. Täällä on tiukka meininki. Katsotaan mitä löydetään. Kuparipannuja. Täältä löytyy säästösikoja ja niillä ei saa vielä venettä käyntiin, mutta erittäin reippaoloinen myyjä. Saisiko teitä haastatella vähän? Joka kerta ei haastatella. Ei joka kerta. Täällä on jo käynyt. Joo, me ollaan Tiukka TV:stä. Joo, niin kuuluu olemaan. Okei. Tiukka on meininki edelleen. Katsotaan, jos me löydetään täältä joku, jolta voi vähän udella, että miten tuo kauppa on mennyt. Pikku se on vähän nihkeä meininki. Rutlesit olisi siinä. Miksi on kieli ulkona? Rutlees. Vähän hämmentynyt. Meikäläinen ootti kyllä tässä, että täällä olisi ihan älytön huutokauppa ollut tai tämmönen, kun ennen kuin tultiin tähän sisälle, niin täällä kuului ihan älytön niin kuin jostain megafonista pauhaminen. Samaan kun tultiin sisälle se loppu. Ja sitten kaikki on silleen, että älkää missään nimessä vaan jutelko meille. Meillä onkin muuten uusi tehtävä nyt tällä hetkellä. Katsotaan, että saadaanko yhtään, suostuko yksikään myyjä haastatteluun. Että saataisiin vähän niin kuin sisäpiiritietoa, että kannattaako tänne tulla esimerkiksi omia romuja tai vanhoja verkkareita myymään. Veikkauksen kyltti. Näpäkät taulut sieltä. Vuoden 65 armeijan rinkkaa näkyy olevan tuossa. Ja Aukusti Salo, Rudolf Koivu, Tiane ja Karhu. Ei näy myyjää missään. Vitsi kun ei tee kenen kamppeita nämä on. Terve. Ootko ollut ihan alusta asti myymässä perjantaista lähtien? Kyllä. Torstaina tultiin. Torstaina tulitte. Ja kauppa on käynyt? Hyvin. Todella hyvin paljon tavaraa, niin aina käy kauppa. Me katsottiin tuossa joku tommonen banjosysteemi tai onko tuo palalaikka, niin saako tuo meidän kaveri testata sitä? Saa testata. Okei, onko se joku perintökallis, voit sä haalinnut näitä sitten ympäriinsä? Perintökallis, tuo tuli jostakin meille ihan. Et eikö sitä puutu se... Mikä se on? Voi olla. Oma tekona. Onko tämä ihan tämmönen elämäntapa vai satunnainen kerta, että lähdet myymään? Ei elämäntapaa, mutta mies harrastaa vähän rompetta, niin mukana on. Niin. Okei, sen verran harrastaa rompetta, niin se on pakko päästä eroon välillä. Joo, kyllä. Ja... Miehestä vai tavarasta? Kummasta? No, se varmaan riippuu siitä, että kuinka arvokasta tavaraa on myynnissä. Missä se mies sitten luuraa? Että... Tuolla vähän kun pitää pakata kohta, menee semmoinen 3-4 tuntia. Käyttekö te muualla kiertämässä kuin Suomessa? Ei. Koska on kuullut huhua, että on semmosiakin, jotka karavaanisysteemillä kiertää ympäriinsä niin kuin tätä Eurooppaa ja myyvät kaiken näköistä. Tuosta on seuraava auto, mikä on, niin hyö kiertää. Okei, eli tämä ei ole vaan pelkkää huhupuhetta sitten. Ei ole. Mutta älä kerro, että minä kerron. En kerro. Toivotan teille erittäin hyvää viimeisten tuntien myyntionnea. Mitä haluat sanoa niille 5-vuotiaille lapsille, jotka unelmoi Megaromppeiden myyjän ammatista? Kova homma, mutta aina kannattaa yrittää. Siinä kuulitte lapset. Hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia teille. Nyt löytyy jotakin mielenkiintoista. Lähdetään katsomaan. Onko tämä Leninin pää? Paljon se maksaa? 50. Saat 10 euroa. 12,5 euroa. Saman tien puhtana käteen. Leninin pää. Okei. Niinhän meistä jokainen. Meikäläinen kuuli, että täällä on myös semmosia elämäntapa rompemyyjiä, jotka kiertelee vähän ympäri myös Eurooppaakin kanssa mahdollisesti. Leninin pää ei irto kympille. Sitten toinen lähti joskin 50.
Ai vitsi. Okei. Mummoltaan kysymässä ja sanoi, että saako hän käyttää rahaa 50 Leninin päälle. Ja kävi ja tuli. Sanoisin, ikä oli 18 varmaan. Asiallista. Kiitos. Joo, ei Ville näy vielä perämoottoreita tässä. Anteeksi herra, onko teillä perämoottoreita Mercury 65 vuoden? Ei ole, Eikä tule. eikä nähtävästi tule. Okei. Hämmentävän paljon irtopäitä on täällä. Kävisikö meikälle tommonen niinku huivi? Kyllä, tästä ja tämmöiset pampulat vois olla hier. Paljolla myyt pampulat. 3 euroa on nämä ja nämä on 5. Saat 2 euroa. Ei pysty. Sitten mä jään harkitmaan vielä. Kiitoksia. Meikä se tuntuu, että mä en ole kovin hyvää tinkimään. Vähän tuntuu, että täältä saattaa olla, että kaikki mielenkiintoisimmat kamppeet on varmaan hävinnyt tässä viikonlopun aikana. Kun Matti myöhäisenä tultiin tänne, niin tälleen vikana päivänä viimeiset 3 tuntia pyörimään, mutta irtopäitä on näkynyt niinku hämmentävän paljon. Mutta tiedätkö, nyt löytyy jotakin mielenkiintoista. Kattokaapa, tuolla on joku helvetin VIP-partibussi. Käydään katsoa, onko meillä mitään asiaa sinne. Ai jaa, no niin, täältä se kuuluukin sitten se selostus. Vuokrataan partibussi kuljettajan kerran. Äkkiseltä näyttää, että ei ole ihan juhlakunnossa. Haloja? Halo? Vuokrataan kuskin kerran, mutta ei näy kuskia tuolla. Tää jää nyt vähän mysteeriksi. Täällä on vähän samanlainen meininki kuin jossain Pohjois-Koreassa, semmoinen propaganda soi radiosta. Me tehdään semmoista kuin Tiukka TV, semmoinen kanava. YouTubeen tehdään ja joo, semmoista hyvän mielen podcastia ja reportaassia tehdään. Että. Onko mä ihan rekvisiittaa vai? On joo, teko. Joo, niin mä vähän ajattelinkin, että saattaisi olla aika laitonta muuten, jos ei olisi rekvisiittaa. Nää on vissiin oikeita kahvikuppeja. Kyllä, No niin. osuit oikeaan. Mulla on joku haju näistä asioista pikkuhiljaa tässä. Mitä, eilenkö oliko väkeä kuin pipoa? No ei kun pipoo, mutta ihan kohtalaisesti. Nyt ollaan vähän krapulassa jo. Se on suoraa puhetta. Mäkin olin vähän aistivina, niin vähän semmoisen En tarkoita semmoista krapulaa, mutta tämmöistä myynnillistä krapulaa nyt, että eilen oli se oikein myyntipäivä. Joo, mäkin tarkoitin myynnillistä krapulaa kyllä. Onko tää eka kerta Iisalmessa? On joku 5-6 kertaa. Miltä tuntuu palata aina Iisalmeen vuosi toisensa jälkeen? Hyvältä? Toiveikkaalta, että sais kauppoja. Kiitoksia. Käy vähän kahtomassa, että minkä näköistä traktoria ja vehettä täältä löytyy. Ai jaa, täällä on joku kollegan näköjään jo tekemässä juttua. Tsekatkaa mikä metataso on homma. Sillä löydettiin propagandaradion juontaja taustalla haastattelee traktorimyyjää. Meikäläinen juontaa tyylikkästi tässä eessä. Onko nämä teidän traktoreita? Terve vaan. Mä katsoin, että sillä on joku kollega mikki kädessä. Niin. Tossa olisi kova kuski. Saaks hän käydä koeajamassa näitä? Ihan millä vaan. En minä tiedä, en ole ajanut. No, jatketaan sitten matkaa. Anteeksi. Onko kauppa käynyt? On monta tonnia on tehty voittoa. Nyt kannattaa olla varovainen, ei pääse bisnessalaisuuksia kysellä. Taskulamppu. Näyttää aika tuoreelta. Oi vitsi, sinä olisi makea Stetsoni. Onko nämä sinun Stetsoneita? Saanko vähän sovitella tuosta? No niin, howdy how. Lähtekö 10 eurolla? Ei muuten lähde. Arvasi. Niinhän siinä on, mutta mä katsoin, että se on väärä hinta. 45 euroa. 40 saat tänään. No minä tuun vastaan 15 euroa. On tiukka meininki. Hattu on hieno. On varmaan. On. Minä olen 4 myynyt täällä. Tämmönen olisi kyllä komea. Niin 4 oot myynyt näitä. Onko nämä sinun itse... Ihan omasta nahkasta tehty. Kyllä. Omasta persnahasta. Kyllä äsken oli vähän ihan oikein mikki tuossa kyllä minä käytin, mutta tuo ei ole oikein.
Kyllä tää ihan oikein mikki on, mutta tää on vähän tämmönen... Joo, minulla olisi tuolla myynnissä on niitä mikkiä 15 € hintaa. Ja jos on tarvetta. Niin. Ja sitten on 100 tulee, siinä tulee mikki ja kaiutin mukaan. Saat 10. Niin, ei tule kauppoja. On se kova äijä. Sitä mikrofonista 10. Ei, kun siitä setistä. ei. Kato, sinä saat paras siihen nollan päin. No mä uskon. Okei, onko se kauppa kulkenut muuten hyvin? Ihan mukavasti. Ei, tämä ei ole kyllä kulkenut oikein minnekään, mutta huomassa aamuna kulkee, kun lähden kotiin päin. Ja helvetin lujia. No ei oikein ei tulla lujaa pääsekään. Ja eikä passaa kato ajaa pedaalipohjassa, kun 25 litraa rupeaa menemään kuule tankista, niin siinä sitä on köyhällä maksamista, että kun et ostanut Stetsonia, niin ei ole kato varaa ajalla niin kovasti. Niin. Se on muuten totta se. Niin. Jääkö se nyt siitä kiinni No sitten? siitä se nyt jäi kiinni se tankilla käytä. Mä vielä kiertelen ja harkihin tätä. Kiertelee, mutta tosiaan 5 annan tuosta alennusta, että siitä en oikein pysty alemman menemään enää. Että... No pistetään hattu ja hinta mietintä myssyyn niin sanotusti. Myssy olevan päässä, niin pistään sinne. Kiitoksia. Okei, kiitos. Tuolla on tommonen sininen teltta, käy vähän kattoo mitä nuo myy tuolla portin juuressa. Jahas. Mitäs jätkät myy täällä? Ämpäreitä, käytettyjä liittymiä. Ei sentään käytettyjä, nämä on ihan käytettyjä. Joo, kauppa on käynyt. On kyllä käynyt yllättävän hyvin. Pakkohan se on käydä, kun tänne asti tulee. Te ette ole Iisalmista varmaan. Ei ole, Kuopiosta ollaan tullut. Isolta kirkolta. Isolla kirkolla. Ja on mennyt ihan ämpäri tolkulla vissiin. On, tikkareita ainakin. Täällä ei liittymiä ole, vaan tikkareita näissä. Okei. Me ei saatu tingattua oikein. Ei saatu Leninin päätä kympillä eikä Stetsonia kympillä, niin saahanko me ilmaiset tikkarit? Kyllä saatte, vaikka kouralliset saatte. Nice. Hyvillä mielillä poikki. Todellakin. Propsit Elisalle ja Elisan jätkille. Kyllä, kiitos. Yksi juttu vielä. Mitä haluatte sanoa 5-vuotiaalle itsellenne? Älä pety ja jatka vaan eteenpäin. Mennään vaikka tällä. Että jatka vaan, älä masennu ihan heti, jos tulee ei. Jatkaa vaan. Se vaan. God bless. Ei mennyt penniäkään rahaa. Saatiin makeita mahaan täydeltä. No niin, saa tanssia. Nyt lähtee savolaista perinnemusiikkia. Kaikki tietää, Kuopion jätkät varsin. Niin. Jotenkin noin. Saa taputtaa. Ei mitään. Tiukka TV kiittää ja kuittaa. Rompepäivät oli aivan mielettömät kemut. Ensi vuonna uudestaan viimeisille tunneille. Viimeisille krapulamyyntitunneille, vai miten se yksi äijä sanoikaan? Onko Villellä jotakin lisättävää? Ei löytynyt perämoottoria, mutta huomenna nummirokkin, niin ei tässä. Nice.